Kukkuluuruu, mitä kuuluu? Tänään tehdään kumpi todennäköisemmin kysymyksen kautta video. Mitä helppoa? Tänään tehdään kumpi todennäköisemmin video. Näitä kortteita siis söpöi tulee meidän joulumyynnin mukana. Eli menkää ihmeessä ottaa haltuun, että tulee ihan just uutta kledio. Eli jokaisen tilaukseen me laitetaan tommonen kortti mukaan. Jokainen on väsätty omiin pikkukätesi. Nyt lähdetään suoraan asiaan. Liika jaarittelu ei ole ikinä hyvästä. Kumpi todennäköisemmin saa turpaa ekana? Olo. Ränni. Se on ihan varmaan, se olisi tapahtunut jossain joo, baarissa. Joo, mä oon samaa mieltä. Baarissa kun alat huuttelemaan jollekin. Kumpi todennäköisemmin meistä tappaa jonkun? Mun perustelu on tähän se, että sä ajat autolle jonkun maan. Autolla? Autolle. Jaa, no mä oon sitä mieltä, että mä vahingossa siis... Joka on joku vahingossa. Jotain tapahtuu silleen, että se kuolee. Kumpi todennäköisemmin ryhtyy alkoholistiksi? No siihen ei ryhdytä, otetaan uudestaan. Kummasta todennäköisimmin tulee alkoholisti? No ei tässä ole kahta sanaa. J ja P. Se on rännistä. Se on pakko olla rännistä. Ja mä, ei mulla ole mitään muuta perustelua kuin muuta kuin se, että rännistä vetää keittää. Ennys. Haluu! Siis sä just testasit jotain toista. Se oli mustikka. No moro. Näytyskö teet pullaa vai? Mä taisin saada tää mun kaljaa auki. Nolo. Kumpi todennäköisemmin olisi kauheampi pomo? Mä en lähekään se on Roope. Mä oon aivan eri mieltä. Mä en pääse ikinä pomokasti. Mä oon suorista mun kiveksi. Kumpi todennäköisemmin ostaa kalliit kengät? Tähän ei vaadi kuin kaksi kirjainta. Jokaisella on kaikki erilaisia tämmösiä mieltymyksiä. Mulla ne on kengät, Roopella ei ole kengät, joten yllättävää. Kumpi todennäköisemmin lunttaa kokeessa? Kumpikin me ollaan tää tehty kuitenkin. Aika moneen kertaan. Niin, että... No ehkä mä nyt osoin. No niin. Joo. No niin. Mä valitsen, että molemmat. Koska aina kun me ollaan käytännössä oltu kahdestaan samassa ruokavarissa, me ollaan luntattu samaan aikaan. Ja me ollaan tehty se kumpikin, niin ei oikein voi sanoa, että kumpi todennäköisesti. Se oli yläaste. Kumpi todennäköisesti nykyään, niin minä. Sinä. Kumpi todennäköisemmin kuolee yksin? Mulla on sellainen fiilis, että me molemmat kuollaan samaan aikaan samassa paikkaan. Joo, samaa mieltä. Kuollaan samassa kämppäasunnossa, mikä me ostetaan huolta. Kämppäasunnossa. Kämpiksi ja kuollaan. Kumpi todennäköisimmin pidätetään julkisesta alastomuudesta? Tää on pakko olla vain yksi vaihtoehto. Se on ränni. Ei perustelu. Ei todellakaan perustelu. Kumpi todennäköisimmin menee sokkotreffeille? Ränni. Iipä. Miksi? Koska sä vaan niinku meet. Et sä oot sellanen uuno, niin sä meet. Ai mä vaan meet. Sä vaan meet. Se on sun ihan hyvä perustelu. Sä vaan meet. Sä oot sellanen meniä. Mulla ei oo perustelu. Selvä. Mä vaan luulen. Joo. Kumpi todennäköisimmin elää 100-vuotiaaksi? En todellakaan kumpikaan silti rannista. Mä oon ajattu, mutta en tiedä kyllä. Rannista kyllä. Vähän huonot elämäntavat täällä. Joo vähän on, mut siis kyllä mulla vaan niinku yleensä tuntuu sattuva vähän silleen. Joo. Enemmän ehkä. Kumpi todennäköisimmin shaveaa päänsä ilman mitään syytä? Ah, mä olin heittämässä, että mä. Tiedän, että se sen takia, kun sä olet äskenkin semmonen kuula vähän aikaisin. No joo, okei. Okay. Kuula. Joo. Mut kyllä mä äkisen voisin tehdä. No totta kai sä voisit tehdä, mut musta tuntuu, että kun hiukset on kuitenkin sulle vähän enemmän tavaraa, se on mulle. Joo, kyllä se on kutreista tiedetään. Pistä se lippis päähän. Tässä on myös sekin, että kun sun faija on kalju, niin sä voit saada vaikutteita. Se on ainoa kalju meidän suvussa. Jos tää video saa 10 000 liikkeen, niin Roope vetää kaljuksi, mä vannan. Se on sovittu. Kumpi todennäköisemmin viettää perjantai-illan kotona? Tää on helppoa. Tää on yksi helpoimmista tähän mennessä. Koska Joonalla aika kuluu liian paljon pelaamiseen. Kyllä, mä olen se, joka jäisi perjantaina kotiin. Robe jäisi sitten keskiviikkona. Ja viimeisen pariin, kumpi meistä todennäköisemmin viettäisi jouluaaton baarissa? Tää on lähes yhtä helppo kuin äskenen. Niin kuin äskeistä vähän tuli osviittaa, niin eiköhän se ole kaikille ihan selvää, että se on Mr. Ränni. Ei perusteluja. Ei perusteluja. Ei muuta kuin 10 tonnia täyteen kaljuksi ja terve menoa. Mä oikeesti nauraan, jos tähän tulee 10 000. Mä tavoitin.